Huuhanalle kaupungissa koittaa kesäinen aamu. Nalle herää unesta ja lähtee ulos. Oho, onpa täällä paljon Huuhanallen kavereita. Lähdetäänpä kaikki kouluun. Koulussa onkin hurjan hauskaa ja sieltä mennään Kipinkapin kioskille limua ostamaan. Nähtävää on niin paljon, että mennään oikein autolla. Tule mukaan! Hyvän ruoan puolesta. Kevyt ateria ruokaisasta salaatista. Nyt T-kaupasta Eldorado tonnikalat 3 purkkia kympillä ja kultarypsiöljy 11,90. T-kauppa. Hei kaikki muumien ystävät. Nyt meillä on hyviä uutisia. Muumivideoita saa kaupoista. Tule mukaan seikkailuun. Olipa taas hauska päivä Puuhamaassa. Nyt nukkumaan. Näin unta, että huomenna sinäkin tulet käymään. Jo vuosisatoja on ihminen yrittänyt päästä vauhtiin. Usein turhaan. Mutta sitten Haninat Lups keksittiin. Sen mantelit, hunaja ja voimakas kaura todella saavat sinuun puhtia. Kellogg's Haninat Lups. Keksintö, joka saa sinutkin vauhtiin. Luonto, musiikki, taru ja todellisuus. Tee lomastasi seikkailu. Lähde mielikuvitusmatkalle menneisyyteen. Tule Kalevalakylään, Kuhmossa. Hei, me tullaan Lähteriin pian uudelleen! Tule Tampereelle, Muumien omaan kaupunkiin. Täällä on paljon nähtävää ja paljon tehtävää. Ja sanoohan muumimammakin, että kaikki hauska on hyvää vatsalle. Tule ja jää Tampereelle. Matkailutalo palvelee.